Tervetuloa toisen ajopäivän kimppuun tänne Tallinnaan Viron maisemiin. Lämmintä on 28,5 astetta ja tänään lähdetään käymään semmoisen vesiputouksen luona, mutta sitä ennen käydään kaupasta hakemassa vähän virvokkeita. Eli iltapäivällä saattaa vähän sataa ja ukkostaa täällä Tallinnassa, niin ajateltiin nyt lähteä tälleen suhteellisen ajossa liikkeelle. Eli kello on vähän vailla 11 aamulla. Noin 30 kilometrin päässä Tallinnasta niin kuin itäänpäin, niin siellä on semmoinen pieni vesiputous, käydään se vilkaisemassa. Kaveri sanoi, että siellä voisi käydä, hän ei ole ikinä ennen siellä käynyt, mutta olisi tarkoitus käydä katsomassa, että niin kuin, minkälainen siellä on semmoinen nähtävyys. Ajateltiin, että täytyisi vähän vielä päästä ajeleen. Tässä pyörässä on niin kuin 50 kilometriä vaille huoltoraja, eli tarkoitus olisi ajaa tää tästä Tallinnasta sit suoraan niin kuin huoltoon tää pyörä. Niin tultiin siihen tulokseen, että tänään riittäisi, että käytäisi vähän tämmönen lyhyempi lenkki ajan, kun eilen ajettiin tosiaan se reilu 300 kilometriä, niin tänään käydään vähän vaan fiilistelemässä ja sellaista. Sitten vaan kauppaan, mars. Nyt on reppu täynnä limpparia ja lähdetään tästä sitten. Moottoripyörien parkkeeraus hoituu täällä Tallinnassa ilmeisesti ihan tälleen kätevästi, että kunhan ne ei ole missään ajoväylällä, niin ilmeisesti ei ihan kauheasti katsota sitä, että mihinkä sen pysäköi. Käytin tässä ihan Tallinnan satamassa, niin tässä oli tämmönen ihan hyväksi todettu ruokakauppa. Siellä me käytiin ja vilkku vaan päälle ja lähdetään täältä menemään. Ei moikannut takaisin, rip. Sen mä oon huomannut, että täällä kyllä niinku motoristit sillä on, että niinku kuulemma Tallinnassa moottoripyöräilijä tai niinku ylipäätään Viros pitää olla vähän varovaisempi kuin Suomessa, mutta silti mun mielestä se ehkä niinku tavallaan luo semmoista yhtenäisyyttä motoristien välille, että kyllä täällä on ihan oikeasti joka ikinen motoristi pääsääntöisesti moikkaa. Ei ehkä kaupungissa, kun täällä on koko ajan täytyy keskittyä siihen juttuun, mutta maantiellä niin se on enemmän sääntö kuin poikkeus, että joka ikinen morjesta. Vaikka joo, täällä saa motoristinen olla varovainen, mutta siltikin eilen esimerkiksi kun ajettiin sinne Pärnuun ja piti ohittaa niin kuin silloin tällöin aina, että oli kuorma-autoa tai hitaampaa pakettiautoa tai muuta. Niin heti kun lähti ohittamaan, niin kyllä ne ohitettavat niin meni niin oikeaan laitaan kuin vaan mahdollista. Et ei nyt välttämättä se, että me tultiin moottoripyörällä, vaan se, että se on täällä ehkä ilmeisesti sitten niin kuin tapana. Täytyy nyt kyllä tunnustaa, että kun on päivän tai pari ajellut täällä Tallinnassa, että mä en pysty sitä ihan täysin sanoiksi pukemaan, mutta siis on ollut vähän niin kuin ennakkoluuloja tätä niin kuin Viroa ja Tallinnaa kohtaan. Jotenkin mä oon ajatellut, että tää on ihan erilainen paikka, mutta nyt kun tänne pääsee, niin täällä on mun mielestä tosi hyvä fiilis ja onhan täällä niin kuin mukava seikkailla. Eli jotenkin aina on ollut sellainen käsitys vähän, että ehkä niin kuin lähinnä turvallisuusnäkökulmasta, että täällä olisi niin kuin jotenkin hurjempaa tää liikenne. Että okei, tää on paljon vauhikkaampaa kuin Suomessa, että täällä ei jää sillä, täällä ei niin kuin kukaan jää hinaamaan. Että tää liikenne niin kuin sujuu täällä, että kaikki ajaa sillä ripeästi ja sillä tavalla, että ei jäädä niin kuin tulee makaamaan niin sanotusti. Mut se, että kyllä täällä nyt siltikin on, koen, että on ihan turvallista ajaa, mutta täällä vaan pitää silmät pitää hieman paremmin auki kuin sitten taas tuolla kotipuolessa. Okei, täytyyhän sielläkin totta kai liikenteeseen keskittyä, mutta tää liikenne liikkuu täällä niin paljon nopeammin, että siinä menee sellainen hetki ehkä, että niin kun tavallaan sitten pääsee mukaan siihen jujuun, että ajaa, että täällä onkin itse asiassa tällaista. Ja sitten se huomaa myös niin kun tästä tieverkosta, että tää on niin kun, on tavallaan aika erilainen. Täällä voi esimerkiksi olla tällainen suora niin kuin valtaväylä tai siis tämmönen niin kuin pääreitti. Mut sitten esim. Tosta sivusta tuleville, niin ei niillä mitään liikennevaloja ole. Et niillä on siinä kolmio ja ne tulee silloin mukaan kun mahtuu. Niin se on silloin aika jännä välillä. Että on aika erilainen tää tieverkko. Ja sit niin kuin saattaa olla, moottoritielläkin saattaa olla niin kuin, että siitä voi kääntyä joku kotipihaan tai jotain. Et tää on toi liikenneverkko on täällä paikoitellen aika mielenkiintoinen. Tästä me lähdetään nyt sitten tätä vähän isompaa tietä pitkin ajelemaan kohti sitä vesiputousta, niin mä koitan sitten laittaa kameran taas siellä päin käyntiin. Oho, mikäs tossa on? Mall of Tallinn. Jotenkin mä ajattelin, että kun Viro on maan aika pieni, mutta kyllä tää Tallinna on tehnyt siinä mielessä vaikutuksen, että kyllä tää on aika iso paikka ja eilen käveltiin tuossa merenrannallakin vähän sen tässä Tallinnassa, niin kyllähän se on ihan hienoa, että täällä on aika niinku monipuolista, että on sitten rantaviivaa sitten ihan tarpeeksi, mutta sitten on myös tämmöistä niinku urbaania ympäristöä sitä rakastaville. Hei, me lähdetään tässä kohti vesiputousta ja nyt sopivasti valokkin vielä vaihtuu, eli palataan kohta puoli asiaa. Jonkin matkaan on päästy eteenpäin ja täytyy todeta, että täällä on jälleen kerran se surullisen kuuluisa työmaa. Eli kyllä, jos joku pohtii, että onko se vaan Suomen juttu, että siellä on aina kaikki tiet revitään auki kesäksi, niin vastaus on, että ei ole, että täälläkin on aikamoinen
työmaa. Ja kiertoreittiä on ja kaikenlaista opastetta ja näin. Mutta sillä ehdotuksella, että täällä on aika kovat niin kun kuitenkin niin kun nopeudet ihan niin kun kylttienkin valossa näillä työmailla. Suomessa se ajetaan aina 20-30, niin täällä niin kun saa luvan kanssa ajaa niin kun 50. Niin se on silloin ehkä niin kun työntekijöiden turvallisuusnäkökulmasta vähän ehkä kehno juttu. Ainakin liikenne sujuu sulavasti. Täällä on muuten tommonen juttu, että jos autossa näkyy tommonen vihreä vaahteranlehti, se tarkoittaa sitä, että siellä on nuori kuljettaja, jolla on ollut ajokortti alle pari vuotta. Eli silloin kun täällä saa autokortin, niin silloin täytyy 2 vuotta ilmeisesti ajaa tollanen vaahteranlehti auton kontissa ja ei saa ajaa yli 90 tai muuten tulee aikamoiset sakot vai oliko se kortti lähtee tai jotain. En ole nyt ihan varma mitä kaveri meinas, mutta se osoitti äsken tota kylttiä ja no, mä katson mitä se tekee. Mutta siis käsitän, että niin kun jotain U-käännökseen liittyvää. Tai että me päästään johonkin, niin pitää tehdä uukkari, juu ei tässä vaihtoehtoja ole. Niin se miettikää. Täällä on moottoritietä, no tää nyt ei välttämättä mutta tässä on 90 rajoitus tältä kohin. Tuolla alkaa taas 110 rajoitus. Mutta siis, että tässä on niin kun U-käännös. U-käännöksen saa tehdä tässä moottoritiellä, niin kuin näin. Tää on aika mielenkiintoista. Eli näin hoituu liittymät täällä moottoritiellä. Eli tosta vaan U-käännös äärimmäistä varovaisuutta noudattaen. Ainakin mä ja kaveri osaa olla varovaisia, mutta en tiedä sitten, että kyllä vähän veikkasin, että täällä on joskus saattanut kenties olla läheltä piti tilanteita. Ja täältä me nyt sitten mennään. Ollaan ilmeisesti aika lähellä sitä vesiputousta. 25 kilsaa Tallinnan keskustasta vauhtiarallaa ja nythän täällä ei ole enää oikeastaan yhtään mitään. Et kyllähän se huomaa siinä mielessä, että tää nyt ei ole niin kauhean tiheesti asuttu maa tai niin isokaan maa, että ei tarvitse kauaksi tulla kaupungista, niin täällä ollaan jo ihan niinku landella. Vähän niinku Suomessakin, että kun parikymmin saa ajaa, niin täällä sitä nyt sit ollaan. No niin, hei, tossa se on Jägälä Waterfall. Näin ikään tultiinkin yhtäkkiä johonkin pieneen kylään, että ei oltukaan ihan niin skutsissa, mitä mä luulin, että me ollaan, mut en mä tiedä. Kyllä kun täällä aurinko paistaa ja mittari näyttää 29 lämmintä, huomio, joka enää ei ole 30 lämmintä, niin kyllä täällä on ihmisiä aika hyvä olla. Ja katos, mikäs talo siinä on, huhhuh. Juu, on sen näköinen talo, että se on hauska muista Virossa, että täällä mä oon nähnyt semmoista niin kuin Neuvostoliittoajan semmoista betoniviidakkoa, mut sit täällä on välillä niin kuin, on tosi hulppeita taloja, tosi kalliita taloja. Varmaan ehkä toi verotuspuoli vähän edesauttaa sitä, että täällä on myös niitä aika hulppeita taloja siellä, täällä ja tuolla. Tässäkohan me nyt sitten kohta jossain vesiputouksella. Tää näyttäisi siltä, että tie ei tästä enempää jatka. Käydään katsomaan sitten minkälainen vesiputous se on. Ilmeisesti sellainen täällä jossain on. Voi olla, että löydettiin kenties tänne määränpäähän. Eli tämmönen vesiputous täällä oli. Kuvassa näytti niin pieneltä, mutta kyllä se aika iso on. Että perspektiivi antaa vähän se, että tuolla on joku äijä uivassa tuolla alhaalla. Että onkin aika paljon isompi tää vesiputous, mitä mä luulin, mutta tämmönen tää tänne löyty. On se ollut joskus ilmeisesti vähän leveempi, mutta kyllä tossakin on ihmettelemistä. On käyty nyt vähän maisemia katsomassa, eli tommonen vesiputous täältä löyty. Oli kyllä ihan oikeesti niinku kiva piristys päivään käydä katsomassa. Vähän erilaista, mä oon itse tosi huono aina käymään kattoon yhtään mitään, mutta tää oli nyt niin lähelle, piti käydä. Eli oli kyllä hauska käydä, että suosittelen, jos tuutte joskus vaikka prätkällä tänne suunnilleen, kannattaa ajella, että ei nyt mitään maailman viihdyttävintä tietä tänne, mutta toi oli tommonen kiva piristyspäivään kyllä käydä katsomassa vesiputousta, että en muista koskaan viimeksi vesiputouksen nähnyt, mutta sellainen täällä Tallinnasta löytyy, että en tiedä onko Suomessa yhtäkään, mutta täällä nyt on ainakin yksi ja ilmeisesti Tallinnasta, jos toiseen suuntaan lähtis vähän pidemmän matkan, niin sielläkin olisi toinen, mutta tää oli vissiin vähän isompi. No tää oli ehkä tämmönen vähän kevyempi video tällä kertaa, mutta kivaa vähän tämmöstä fiilistelyä. Tänään ei tosiaan tarkoitus ajella ihan niin pitkälti kuin mitä eilen ajeltiin, mutta vähän tämmöstä kivaa harrastustoimintaa. Ihan jees. Suosittelen joskus käymään prätkällä täällä Tallinnankin seudulla, että vaikka tää Viro onkin aika semmoista laakeita, niin kyllä täältäkin löytyy ihan mielenkiintoisia reittejä ja vähän semmoista ehkä uutta liikennekulttuuria. Saa vähän perspektiiviä siihen, että miten meillä Suomessa sitten vastaavasti toimittaa.